On. Kyllä. Joo, eli hyvä, oikein hyvää iltaa kaikille ja on tosi kiva olla täällä kertomassa omasta kirjastani, eli olen Anna Sourakova ja mä oon täällä kertomassa tästä mun esikoisromaanista, mitä mä nyt näkevät. Iltaa, tervetuloa. Mä oon koonnut semmoisen esityksen, missä mä ajattelin, että mä kerron tämän romaanin taustoista, siitä suvusta, mistä se romaani kertoo ja minkä tarinaan se pohjautuu, ja paikoista, jotka ovat tässä romaanissa, ja samalla niistä aikakausista, joista siinä kerrotaan. Ja sitten mä ajattelin, että mä puhun siitä, että miten tämmöisestä historiallisesta tapahtumaketjusta syntyy romaani, ja sitten myöhemmin ihan lopuksi ajattelin, että voisi puhua näistä aiheista ja teemoista, jotka on totta kai hyvin, hyvin tärkeitä, joiden juuret on siinä 1930-luvussa ja joiden varjot yltävät tähän meidänkin päivään. Ja mä toivon, että jos tulee kysymyksiä, niin ehdottomasti kysykää. Mieluummin keskustelen, kun vain yksinäni täällä puhun, mutta en ole historioitsija, enkä ole tämmöinen politiikan asiantuntija, että mä puhun ihan tavallisista ihmisistä, tavallisten ihmisten ääninä, että en tosiaan niin kuin kauhean syvälle paneudu näihin ihan historiallisiin poliittisiin asioihin. Ja ajattelin aloittaa tämän esityksen kolmella pienellä pätkällä tästä romaanista, että vähän virittäydytään tähän tunnelmaan. Ja luen ne tästä ensin ja sitten jatketaan. Juri ja Tanja kävelevät Rubinsteinin katua viiskulmalle, kääntyvät oikealle Lomonosovin kadulle ja jatkavat eteenpäin. Juri astuu Tanjan ohjaamana. Ajatukset painavat. Miten sellaisia ajatuksia voidaan mahduttaa yhteen mieleen? Miten sellaisia asioita voidaan ajatella? Miten niille saisi muodon, merkityksen, jotta ne löytäisivät paikkansa ja saisivat joskus rauhan? Äidin kauhua täynnä olevat silmät. Oksennusrefleksin herättävä suukapula, alastomat, toisiinsa liimautuneet, mutta vielä elävät kehot, kuoppaisella tiellä keinuva kuorma-auto, pelolta haiseva hiki. Ajatuksille ei ole alkua eikä loppua, ei merkitystä eikä tehtävää. Ajatukset sysäävät maailman, koko elämän raiteiltaan. Tanja pysäyttää heidät Lomonosovin sillalla graniittikatoksen alle. Juri tarrautuu rautakaiteeseen, tuijottaa fontankan mustaan veteen. Tekisi mieli huutaa raivonsa noille hiljaa rivissä seisoville pastelin värisille taloille, jotta niiden ikkunat särkyisivät. Marraskuisessa paljaassa metsässä kuuluu laukausten kaikuja. Miten on mahdollista, että elämä vain jatkuu? No, me selvitään tästä. Täytyy vain elää tämä hetki loppuun ja sitten vielä seuraava. Juri pyyhkii silmänsä Tanjan antamaan kangas neläliinaan. Siitä lähtee hento Turun kodin tuoksu. Kyyneleet puhdistavat mielestä pienen alueen, johon Tanja mahtuu. Tsaarin aikaisten meijerin rauniot. Juri on lukenut kyläkeskuksen kirjastossa siitä ja kuullut kylän vanhuksilta tarinoita. Viglinon oli muinoin suuri pitäjä. Näillä mailla asui aatelisherra hienossa kartanossa,
Hän omisti paljon maata, peltoja sekä meijerin. Tuolloin Viglinossa oli myös kaunis kirkko, kauppoja sekä poikakoulu, jonka ympärillä oli suuri puisto. Tämän kaiken Juri kertoo Marialle ja Tanjalle punaruskeita tiiliä selittäen. Hän pyytää Mariaa katsomaan ympärilleen, nuuhkimaan ilmaa. Pyytää kuvittelemaan, miten nämä seinät ovat joskus olleet korkeita ja miten niiden päällä leväsi tiilikatto, miten ikkuna-aukoissa oli lasit ja miten kymmenet lehmät nukkuivat niiden takana öisin iltalypsyn jälkeen. Maidosta valmistettiin koko Tverin kuvernementissä kuulua juustoa, paksua smetanaa ja keltaista voita. Maria löytää muutaman tiilen, jossa on kaksipäisen kotkan kuvia. Paljon on kerrottavaa, paljon ihmeteltävää. Kysy, lapsi rakas. Minä haluan kertoa sinulle kaiken, Juri ajattelee, katsoessaan tyttöä, joka silittää sormen päällään kotkan kruunuja. Haluan näyttää sinulle maailman, kertoa sen tarinan. Kysy ja kuuntele, ihmettele. Ja vielä viimeinen. Ukin kosketus on heikko ja sokaiseva pelko saa jälleen sydämeni jättämään lyöntejä väliin. Mitä jos hän huomaa, että suupieleni nykii ja takahampaani ovat puristuneet yhteen? Miten osaisin olla vahva? Katson Ukin valkeaa kättä käsivarrellani ja muistan, kuinka hän tarttui siihen voimiaan säästelemättä. Kaikki kääntyy parhain päin, hän sanoi. Tum, tum, tum. Hyvästelemme. Ensi viikonloppuna nähdään. Jaksat varmasti silloin tulla seuraamaan Aleksein lakkiaisia. Tulet edes hetkeksi. Ukki hymyilee kivun läpi, silittää minua poskesta. Puristaa Nikolain kättä kahdella kädellä. Kun hän tarttuu Samuelia kyljistä halauksen merkiksi, ääni on tuttu ja selkeä. Kaikkein tärkein ihminen, se on tässä. Ja mä palaan tähän kirjaan vielä myöhemminkin tämän esityksen aikana, mutta halusin näihin sanoihin sen nyt tämän kohdan päättää, joka ehkä kertoo tämän kirjan sen tärkeimmän ajatuksen siitä, että kaikkein tärkein joka tapauksessa on aina se ihminen. Tämä kirja on, vaikka siinä on hirveästi todella traagisia ihmiskohtaloita ja tosi paljon paikkoja, aikoja, hirmutekoja, vuosikymmeniä ja miljoonia ihmisiä koskevia tosiaan tragedioita, niin halusin kuitenkin joka käänteessä, kun sitä kirjoitin, niin palata siihen yhteen tavalliseen ihmiseen, siihen yhteen pienen poikaan, jonka vanhemmat vietiin ja joka ei edes sitä muista, koska oli vain 5-vuotias, mutta joka joutuu elämään sen menetyksen varjon kanssa koko elämänsä. Ja sen takia ajattelin, että kirja on samalla kun se kertoo sen yhden kansakunnan sukupolven ja yhden perheen, mutta ehkä ennen kaikkea sen yhden pienen pojan tarinan. Tässä ihan lyhyesti. Varmasti nämä asiat on sillä tavalla tuttuja. Varmasti tässä on paljon enemmän asiantuntijoitakin tässäkin huoneessa kuin minussa, mutta vain muistutuksena siitä, että niin kuin semmoisena perustiilenä romaanissa on nämä Stalinin vainot, jotka kosketti mun perheen ja suvun sukua vuonna 1936. Ja on sanottu, että Stalinin vainot oli yhtä kuin neuvostovallan sota omaa kansaa vastaan, mutta totta kai myös muitakin kansoja vastaan. Memorial-järjestö on laskenut 12,5 miljoonaa kuolonuhria, mutta nämä luvut eroaa tosi paljon riippuen siitä, että miten lasketaan ja mitä lasketaan, mitkä on ne viralliset luvut. Ja esimerkiksi Alexander Solzhenitsyn on laskenut 110 miljoonaa uhria, että siinä on tosi paljon eroa. Tämä viimeinen kohta, eli 1937-38, on se suuren terrorin aika, johon mahtuu näihin teloitettuihin, eli melkein 700 000 teloitettua, niin mahtuu myöskin mun oman perheen jäseniä. Ja se perhe on tosiaan se, joka on se tärkein, ainakin minulle ja myös tässä tarinassa
päähenkilölle Jurille. Jurin perhe on ollut tämmöistä Pietarin älymystöön kuuluvaa intelligentsiaksi sanottua, korkeasti koulutettuja ihmisiä, lainopillisia opettajia paljon, ja heille ne omat perheenjäsenet oli tosi tärkeitä. Siellä oli paljon lapsia, että esimerkiksi Jurin eli minun isoisän äidin perheessä oli 5 siskoa ja he viettivät yhteisiä juhlia ja viettivät paljon yhteistä aikaa Datsalla ja kävivät museoissa, teattereissa, konserteissa. Eli tällaista hyvin semmoista eläväistä elämää viettivät, kunnes sitten 1935 vuonna kaikki alkaa pikkuhiljaa murentua. Ensiksi Moskovassa, se ensiksi alkoi koskea siis Moskovassa asuvia perheenjäseniä, eli Jurin, eli minun isoisäni, serkun perhettä. Serkun isä oli Ivan Bakajev, joka oli Kirovin hyvin läheinen tai niin kuin lähipiiriin kuuluva, niin hänet pidätettiin ensin Kirovin murhan jälkeen ja sitten ne pidätykset alkoivat koskea sit myös muita Moskovassa asuvia perheitä ja sitten ne vuonna 1936 loppukesästä, josta tämä kirjakin alkaa, niin sitten siirtyivät Pietariin myöskin ne pidätykset. Ja tässä on vähän kuvia näistä henkilöistä, joista tämä kirjakin kertoo. Ajattelin, että olisi ehkä mielenkiintoista näitäkin näyttää. Eli tässä kuvassa on minun isoisäni, eli Juri Artamonovin isovanhemmat ja hänen isänsä pienenä. Ja jos olette kirjan lukeneet, niin tämä pariskunta sitten muuttaa Uzbekistaniin, jonne heidät pakko siirretään lapsenlastensa kanssa. Tässä on minun isoisäni pienenä, noin 2-1-vuotiaana. Ja tässä on tosiaan hänen isänsä, Georgi Artamonov, siinä nuorena miehenä. Ja tässä mun takana on sitten pidätyskuva, joka löytyy tästä näistä kirjoista, mitä Memorial on julkistanut ja toimittanut, missä on ihan vaan pelkästään listoja nimistä, teloitettujen nimistä, ja siellä on myös jonkin verran valokuvia, niin sieltä mun isoisä löysi tämän kuvan ja samalla äidistään. Tämä valokuva on Uzbekistanista lastenkodista, missä mun isoisä sitten asui sen jälkeen, kun hänen isovanhempansa kuolivat. Hän löytyy sieltä ylärivistä, poika, reunimmainen poika, noin vuonna 40 minä laskin. Ja tässä hän on isosiskonsa Annan kanssa. Myöskin Uzbekistanista vähän ennen lähtöä Leningradiin takaisin omaan kotikaupunkiinsa. Tässä kuvassa on minun isovanhempani nuorina ja onnellisina noin vuonna 60 Petroskoissa. Juri ja Svetlana Artamonovit. Ja tässä kuvassa on isoisäni äitini kanssa Pietarissa Moikan rannalla. Äitini on itse asiassa syntynyt samana päivänä kuin, eli 2. marraskuuta, eli tänään, itse asiassa samana päivänä kuin isoisäni äiti oli teloitettu. Siinä on tämmöinen kohtalon ima, voisi sanoa, mutta tämmöinen muistopäivä joka tapauksessa. Eli Stalinin vainot, perhe, oma suku ja viimeistään ehkä oli nuo kirjeet, joita löysin hyvin paljon isoisäni kuoleman jälkeen. Hänen kotoaan, hänellä oli tosi iso kirjeenvaihtokokoelma. Ja kun sitä aloin käydä läpi,
niin ymmärsin, että tässä on sellaisia tarinoita, tai sain aika paljon selityksiä niille tarinoille, joita mun isoisä mulle jo kertoi. Hyvin paljon, silloin kun olin ihan pieni lapsi ja silloin kun mentiin sienimetsään tai kun juotiin iltateetä, niin hän tapasi kertoa minulle tarinoita, mitä hän itse muistaa omista vanhemmistaan hyvin vähän, mutta enemmän hän sitten muisti niitä tarinoita taas, mitä hänen isosiskonsa oli hänelle kertonut. Ja tosiaan sitten kun aloin lukea noita kirjeitä, erityisesti siellä oli yli 100 kirjettä, mitä hänen serkkunsa oli hänelle kirjoittanut, niin sain tosi paljon selityksiä, sain tosi paljon lisätietoa ja tajusin, että tästä pitää kirjoittaa semmoinen suurempi teksti, joka sitten jäisi omalle suvulle, omille lapsilleni esimerkiksi, sitten, että se tieto ei häviä mihinkään. Ja tosiaan tämä serkku, josta äsken mainitsin, niin hän löytyi vasta 1980-luvulla. Hän löysi mun isoisän ja siitä alkoi se heidän todella semmoinen ahkera aktiivinen kirjeenvaihto. Ja tämä serkku oli vanhempi, joten hän sit osasi kertoa tosi paljon enemmän, antaa isoisälleni lisätietoa siitä omasta perheestään, josta hän ei oikeastaan muistanut juurikaan mitään. Lisäksi sain sitten hänen parhaalta ystävältään kirjeitä, joita hän sitten tämän mun isoisän ystävä lähetti minulle sitten luettavaksi, mitä isoisä oli hänelle lähettänyt ihan pitkin, siis monien vuosikymmenten ajalta. Ja jotkut niistä kirjeistä löysivät sitten tiensä myöskin tuohon romaaniin, toki vähän muunneltuina, mutta kuitenkin. Oli tosi paljon rakkauskirjeitä ja sitten myös sellaisia salaperäisiä kirjeitä, jotka ei koskaan saanut vastausta ja jäivät semmoiseksi isoksi valtavaksi kysymysmerkiksi ihan minullekin. Ja sitten tosiaan ne paikat. Paikat on, koska tosi moni paikka on luonut sellaiset puitteet tälle tarinalle ja ihan sen kokeneille ihmisille ja on tosi huikeeta jotenkin ymmärtää, että miten neuvostoaikana ihmiset liikkuivat ympäri sitä valtavaa maata, kun eivät päässeet ulkomaille, niin he liikkuivat sitten siellä rajojen sisällä ja miten paljon käytiin eri paikoissa ihan äärilaidoilla ja mä ainakin koen niin, että paikat värittää sitä meidän elämää ja vaikuttavat niillä paikalliskulttuureilla ja omalla luonnollaan meihin enemmän kuin ehkä edes ymmärremmekään, niin sen takia halusin ehkä jollain tavalla painottaa niitä paikkojen merkityksiä. Ja seuraavaksi kerronkin ehkä vähän niistä paikoista ja otan taas tämän kirjan avukseni siinä. Ensimmäinen Uzbekistan. Tashkent ottaa jokaisen tulijan yhtä vieraanvaraisesti vastaan ja pitää huolta omistaan, sen kujilta suojan saaneista, kaukaisen kotinsa menettäneistä. Samoissa savitaloissa asuvat niin uzbekit, tadžikit, juutalaiset, ukrainalaiset kuin tänne karkotetut venäläisetkin. Sisäpihoilla ja ulkokeittiöissä yhdistyvät jeeran, valkosipulin, kaalin, vastaleivotun leivän ja riisin tuoksut. Tällaisena paikkana oma isoisäni muisti Uzbekistanin ja hänelle Uzbekistan oli todella lämmin, värejä täynnä ja todella vieraanvarainen paikka. Ja tässä on kuvassa, jonka netistä lainasin, niin paikallisasukkaat istuvat kadulla ja syövät plovia, joka on tämmöinen paikallinen riisiruoka ja tällaisena ainakin isoisäni tapasi kertoa, että siellä syötiin kaduilla ja juotiin tosi paljon teetä ja sitä hän aina ihmetteli, että miten paikalliset miehet aina pukkivat semmoiset todella paksut villaiset vaatteet päälleen, vaikka oli ihan paahtavan kuuma ja siitäkin huolimatta, että hän joutui viettämään siellä vuosia lastenkodissa, joka ei varmastikään ollut iloinen ja tällainen kiva paikka, mutta silti hän niin kuin muisti sen Uzbekistanin tällaisena.
Hän aina sanoi, että jos menet Uzbekin luo kylään ja kehut siellä vaikka mattoa, niin ehdottomasti kävelet sen maton kanssa kotiin. Että Uzbekki saattaa loukkaantua, jos et sitä ota, koska jos et pidät tavarasta, niin hän sen antaa. Ja oma isoisäni tosiaan palasi vielä Uzbekistaniin 1980-luvulla työmatkallaan, ja hän kävi etsimässä sen oman lastenkotinsa ja matkusteli siellä ympäri maata ja palasi sieltä ehkä vielä enemmän rakastuneena siihen kulttuuriin. Että ja tosiaan hän piti se, ehkä se oli hänelle sellainen turvasatama kuitenkin. Ja itse en tosiaan ole koskaan siellä käynyt, että mun oli pakko tässä romaanissa maalata se Uzbekistan niillä tarinoilla, joita olen kuullut, ja piti sitten ihan Googlesta katsoa katunäkymiä ja katsoa niitä, etsiä vanhoja valokuvia ja miettiä, että miltäköhän siellä sitten 30-40-luvulla näyttänyt. Mutta seuraavaksi Uzbekistanin jälkeen tarinassa tulee vastaan Leningrad piirityksen jälkeen. Se kuulostaa täältä. Hän makaa selällään asuntolan kapealla sängyllä ja kuuntelee pimeyttä. 15 perheenpuolikasta nukkuu samassa luokkahuoneessa. Kuuluu kuorsausta, painajaisten aiheuttamia huudahduksia, lasten itkukohtauksia, äitien kuiskaustyynnyttelyjä. Lakanoilla eristetyt neliömetrit, jokaisessa asunnossa yksi nariseva rautasänkö ja yksi yöpöytä. Vieressä luokassa toista 15 perheen puolikasta. Tästäkö Maria on niin onnellinen? Aamulla luokkahuoneen ainoa tuuletusikkuna alkaa päästä nousseen auringon valoa sisälle. Muut ikkunat on peitetty vanerilevyllä. Vaikka piiritys on loppunut, sota jatkuu. Hälytyssireenit, pommitukset, räjähdykset, lentokoneiden lähenevä ja sitten loittoneva pärinä ovat näiden selviytymiskamppailua käyvien ihmisten arjen ääniä. Eli paluu tosiaan omaan kotikaupunkiin Uzbekistanin jälkeen, jonne isoisäni ja hänen siskonsa ja isovanhempansa oli pakko siirretty vanhempien pidätysten jälkeen, oli ehkä hyvin kaksijakoista. Toisaalta ainakin se isosisko, joka muisti kaupungin ja sen oman kotinsa, niin hän janosi oikein, että hän pääsee sinne takaisin, mutta isoisälleni taas oli ehkä sellainen todella iso shokki, kun hän joutuikin keskelle sotaa. Uzbekistanissa ei sitä sotaa niin paljon näkynyt. Ja tosiaan tilan puute oli valtava, piti asua tiiviisti ja piti tehdä raivaushommia, tai tehtiin paljon raivaushommia vapaaehtoisvoimin, niin kuin tässäkin kuvassa näkyy. Istutettiin puita ja kasvatettiin perunoita Mars-kentällä ja piti tosiaan selviytyä. Mutta silti jotenkin, mitä isoisänikin minulle kertoi siitä Leningradista, niin hän oli silloin sellainen murrosikäinen poika, jota seikkailut kiinnostivat paljon, niin hän muistaa sen, että ehkä varsinkin silloin, kun sota virallisesti loppui, niin siitä alkoi sellainen kohti valoa kulkeva aika, että ihmiset jotenkin rentoutuivat ja alkoivat uskoa siihen, että ollaan menossa parempaan päin. Viimeistään silloin, kun rautaratsut tosiaan palautettiin Anitskovin sillalle Pietarissa, niin valtavat hevoset palasivat takaisin omille paikoilleen, niin se oli ehkä sellainen hyvin monelle leningradilaiselle sellainen viesti, että nyt ollaan taas aika lähellä sitä normaalia. Minun, kun mä olen syntyperäinen pietarilainen siellä syntynyt, niin koen jollain tavalla, että muuhunkin on juurtunut se piirityksen tragedia. Toinen isoäitini, isäni äiti, on kokenut sen ihan itse, että hän joutui selviytymään piirityksen ajasta siellä paikan päällä pienenä tyttönä. Ja se, että miten valtava hirveys ja kauhea aika se on ollut, niin se on kyllä kuulunut ihan hänen puheessaan ihan aina. Seuraavaksi Petroskoi tässä pari tämmöistä postikorttia, sen takia ei ole lähteitä en löytänyt, mutta
vanhasta Petroskoista, jonne sitten Juri päätyy opiskelujen jälkeen traktoritehtaalle. Ja siitä vielä. Karjalais-suomalainen sosialistinen neuvostotasavalta majoittaa eri kulttuurit taivaaseen korkattavien mäntyjensä juurelle, kallioidensa koloihin, vaahtoivien koskiensa partaille ja äärettömien järviensä rannoille. Kielet, mielet ja tavat elävät rinnakkain ja nivoutuvat yhteen tuiman taivaan alla. Ja vaikka luonto ja ilmasto ovatkin karuja Karjalassa, niin silti tämäkin paikka on aina ollut isoisäni muistoissa hyvin sellaisena valoisana, lämpimänä ja kodikkaana. Ehkä erityisesti kodikkaana, koska hän löysi sieltä sen oman perheensä, oman tulevan perheensä ja sellaisen kodin tunnun. Ja isoisä rakasti Karjalan luontoa ja vaelsi siellä paljon ja meloi koskilla ja kiipeili kallioilla ja ui järvissä ja muisti palata siihen, että miten ihanaa se on olla ja tuntua tai tuntea sen sellaisen vapauden siellä keskellä luontoa. Ja minulle se on ollut erityisesti lapsuudessa oli tosi tärkeä paikka, koska kävimme siellä paljon tapaamassa sukulaisiamme ja kuljeskelimme kaduilla ja tutkimme ikivanhoja puutaloja siellä ja menimme Äänisen rannoille. Ja se jotenkin oli niin iso kontrasti suuren Leningradin sellaisen pölyiseen ja vielä jotenkin omissa muistoissa Neuvosto-Leningrad oli sellainen hyvin mustavalkoinen, niin Petroskoi oli sitten ihan erilainen. Ja mä muistan kuinka kuuntelin niitä karjalan kieltä ja ihmettelin suomenkielisiä sanoja siellä täällä, mitä näkyy, ja se oli jotenkin todella niin kuin mystistä jopa. Yksi tärkeä paikka oli maaseutu, tai ehkä juuri se luonto, mistä äskenkin sanoin. Koska luonto pystyy irrottamaan sen tehtaalla työskentelevän ihmisen hyvin, hyvin vahvasti sitten siitä sellaisesta ilottomasta paikasta, missä vietti paljon aikaa. Mutta kaikkein tärkein asia on metsä. Sitä on kaikkialla ja se on roskaton, melkein koskematon. Tanja johdattaa muut metsän notkoon, missä hän eilisellä kävelyllään huomasi punaisina välkkyviä mättäitä. Punaista kultaa, joka vielä Petroskoin aikoina rikastutti yksipuolista ravintoa, survosta hilloa mehua, kyykkyyn. Ämpärit tukevasti sammaleeseen, sormet varpuihin sileiden ja kovien lehtien läpi ja kiinni terttuun. Marja tuntuu jäntevältä, kiinteältä, hyväilee sormenpäitä. Kypsät marjat irtoavat mielellään täyttävät kuuran. Ämpärin pohjan osuessa ne kopistelevat tyytyväisinä. Kopi, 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 kop. Marjojen kerääminen on oikeastaan akkojen hommaa, vaikka Juri siitä salaa nauttiikin. Miehen kuuluu etsiä vaikeampaa saalista, sieniä. Rouskoja runsaasti, mutta niitä ei oteta. Välillä eteen sattuu lehmän tatti tai samettitatti. Hän poimii sienen ja huutaa muille kallioiden takana piilossa oleville, minkä löydön on tehnyt. Ympäriltä kuuluu ihastuneita kannustushuutoja. Pieneltä aukealta löytyy kokonainen suurperhe keltaruskeita sieniä, joista suomalaiset niin kovasti pitävät, jopa myyvät torilla. Jurista ne ovat kuitenkin epäilyttäviä, liian myrkkysienten näköisiä. Ainakaan hän ei ole koskaan kuullut, että Venäjällä kukaan olisi poiminut niitä. Niinpä hän jättää suppisperheen rauhaan, astuu eteenpäin. Yhtäkkiä jäkälien takaa pilkottaa jotain kiiltävän ruskeaa. Sydän pompahtaa jo valmiiksi. Herkkutatti. Ja luonto tosiaan on ehkä sellainen voima, joka maadottaa ihmisen. Ainakin olen sen omassa perheessäni ja suvussani hyvin vahvasti tuntenut. Ja ensimmäinen kosketus Jurilla maaseutuun ja luontoon tapahtui ystävänsä kotitalossa Tverin alueella ja itse asiassa samoille seuduille
hän sitten asettuu kesäisin myöhemmin vaimonsa kanssa, kun he ostavat datsan, joka tässä kuvassa on. Ja tosiaan se luonto ja se, että saa mennä sinne metsään niin vapaasti ja että saa kulkea vapaasti ja poimia niitä marjoja ja sieniä, niin ehkä se oli semmoinen asia ihmiselle, joka on muuten elänyt elämänsä hyvin vahvasti peläten, niin oli sellainen todella suuri voima. Ja Suomessa taas, niin kuin tässäkin katkelmassa, jonka luin, niin se on ollut ehkä se tärkein asia, joka kannatteli täällä oudossa paikassa, että sinne sienimetsään pääsi suoraan sen kotitalon ovelta. Ja viimeisin sitten tämmöinen luonnon maaseutumaiden paratiisi löytyy Turun Ruissalosta, Tenholan huvilan vuokrahuoneesta tammien keskeltä ja meren rannalta. Ja viimeinen paikka, josta kuva löytyy, on Turku. Ehkä se Turku, johon perhe muutti ja asettui Suomeen muuton jälkeen, ei ollut tämän näköinen, vaan Lausteen lähiö on sellainen perusbetonilähiö. Ei kauhean koristeellinen, mutta silti tuntuu todella vahvasti taivaalta. Lauste on taivas. Kaupoissa myyjät tervehtivät ja hymyilevät. Huoltomies tulee heti korjaamaan kylmät patterit ja vuotavat hanat. Tekee työnsä siististi eikä edes vihjaille lahjuksista. Kaikelle on omat sääntönsä, joita ihmiset noudattavat. Ja tämä on ollut sellainen todella niin kuin ihmeellinen asia omalle perheelleni sen jälkeen, kun muutimme 90-luvun alussa Suomeen, että miten täällä kaikki on niin suoraan ja miten täällä on niin siististi ajellut nurmikot ja miten täällä on bussit kulkee ajallaan ja sitten se metsä ja kaikki tällaiset asiat, mitä tulee huomattua, mitä varmastikaan sellaiset ihmiset, jotka ovat täällä eläneet, niin eivät edes huomaa, koska silloin 90-luvun alussa Suomessa oli todella paha lama, mitä kukaan meistä ei silloin huomannut, ja asuinalue, eli se Lauste, kärsi tosi pahasti pahoista alkoholismiongelmista ja työttömistä, ja oli paljon kielitaidottomia maahanmuuttajia, niin kuin me, ja sitten ihan varmasti oli hyvin masentava paikka monelle, mutta ei vaan kyllä meille. Yhdestä tärkeimmästä, ehkä kaikkein tärkeimmästä paikasta, minulla ei nyt ole tässä kuvaa, se on se, tosiaan se tärkein ja merkittävin, mutta se löytyy kirjasta. Ja puhun siis tosiaan Santarmohista, joka on joukkohautapaikka Venäjän Karjalassa. Se on kauhun ja tuskan ja samalla levon ja rauhan paikka, ainakin minä koin sen sellaisena, kun siellä kävin. Mutta se löytyy täältä. Tosiaan romaani sai alkunsa siitä, kun isoisäni kertoi pienelle Anna-tytölle niitä tarinoita. Ja sitten tuli mukaan kirjeet ja tuli mukaan ne paikat. Ja sitten isoisän kuoleman jälkeen jäi niin valtava ammottava tyhjyys, ja mun oli pakko alkaa täyttää sitä tyhjyyttä niillä tarinoilla, että kiinni auki kirjoittamisella. Ja mä ajattelin aluksi, että mä kirjoitan vaan ylös sen tarinan, jonka mä tiedän, johon mä yhdistän ne kirjeet, ja se jää vaan mun lapsilleni ja ehkä heidän lapsenlapsilleen sitten tietoon. Ja koska mä oon aina rakastanut kirjoittamista, niin menin semmoiselle kirjoituskurssille. Ajattelin, että saan siitä vähän niin kuin omaa aikaa. Mut heti kun mä istuin kirjoittamaan sitä tarinaa, niin se pieni 5-vuotias Juri-poika alkoi heräillä omasta vuoteestaan syntymäpäivänään. Ja hyvin nopeasti mä huomasin, että ei tää olekaan sellainen pelkkä faktapohjainen kirjoitus, vaan tästä tulee jotain enemmän, että se tarina jotenkin tempaisi mut mukaansa ja henkilöhahmot heräsivät eloon. Ja sit mun oli vaan pakko lähteä siihen mukaan ja totella. Päädyin siihen, että
säilytän siitä oikeasta niin kuin historiallisesta tarinasta ne ääriviivat. Tässä kirjassa melkein kaikki henkilöhahmot vastaa jotain oikeita ihmisiä, jotka on elänyt. Ja myös kaikki historialliset tapahtumat ja faktat pitää paikkansa, mutta sitten taas päätin, että maalaan aika vapaasti sitten niiden ääriviivojen päälle, että teen siitä sellaisen oman tarinan. Sitten se raja todellisuuden ja keksityn välillä onkin sitten aika häilyvä, että itsekään ei tiedä, että missä se kulkee. Kun ihmiset multa kysyy, että miten paljon tässä on totta, niin mun on vaikea vastata siihen, koska sitten mä niin kuin mietin, että kuinka paljon siihen muistiin voi luottaa, kuinka paljon voi luottaa siihen, että kun on maalannut sanoilla sen jonkun henkilöhahmon, että hän on oikeasti vastaa sitä oikeaa ihmistä, joka on joskus elänyt tai elää edelleen. Ja vaikka hän itse tunnistaisikin itsensä siitä, niin ei se siltikään välttämättä tarkoita, että kirjan henkilöhahmo on se sama ihminen. Ja miten paljon hän on sitten todellinen. Ja sitten mä jossain vaiheessa ajattelin, että ehkä mun ei tarvitse niin kuin päättää sitä asiaa, että kuinka paljon, että onko tämä totta. Eihän tämä oikeasti ole totta. En mä ole ollut silloin Uzbekistanissa niin kuin 30-luvun loppupuolella, enkä mä ole käynyt jurin mukana ollut Petroskoissa traktoritehtaalla, vaan mun on ollut pakko jotenkin vaan sit mennä siihen tarinaan mukaan ja elää sitten sen maalaamani henkilöhahmon mukana. Ja sitten jo siinä vaiheessa, kun mä tämän asian päätin, että mä voin päästää tästä irti ja antaa tämän tarinan elää sitten vaan omaa elämänsä. Mikä on ollut aika vapauttavaa ainakin itselleen. Mutta se, mikä mulla on ollut kaikkein tärkeintä tässä romaanin kirjoitusprosessin aikana, ja ehkä myöskin tämä on ollut se tärkein syy, miksi mä sitten loppujen lopuksi päätin siitä, että haluan tehdä tästä romaanin, niin että halusin nähdä noiden tilastojen taakse, mitkä mä tuossa alussa vilautin, esimerkiksi Stalinin vainoissa, kuinka monta ihmistä on teloitettu, kuinka monta on pidätetty, kuinka monta uhria, mikä on totta kai hirveä, todella kamalaa, hirveää, niin kuin tuskallista katsoa noita lukuja, mutta ehkä kaikkein tärkein siinä kuitenkin olisi se, että näkee niiden tilastojen ja lukujen taakse ja näkee sen ihmisen siellä ja ymmärtää, että jokaisen tuollaisen numeron takana on jonkun ihmisen elämä ja eletyt kokemukset ja rakkaudet ja surut ja esimerkiksi lasten syntymät, vanhempien menetykset ja ihan kaikki. Ja vaikka jos sanotaan, että yli miljoona ihmistä on teloitettu, niin se ei välttämättä edes kerro vielä kaikkea, vaan siihen oikeasti tuhoutui yli miljoonan perheen elämä ja ihan tämmöisiä samanlaisia elämiä kuin meillä, minulla ja teilläkin on. Ja se on ehkä se semmoinen inhimillisyys, se mikä ajoi mut tähän, että sanoin itselleni, että nyt on niinku pakko kirjoittaa. Ja samalla kun kirjoitin, niin huomasin sellaisen asian, mitä en osannut odottaa, joka tuli mulle hyvin semmoisena niinku odottamattomana ja todella yllätyksellisenäkin vastaan, että tässä on oikeasti niinku silloin vuonna 1936 syntyi sellainen trauma, joka on kulkenut mukana, ihmisten mukana, yli sukupolvelta toiselle ja on jopa niin kuin sit tavoittanut myös minutkin. Ja se on niin kuin ollut ihan valtava asia oikeastaan, mikä tässä niin kuin prosessin aikana löytyi. Että ensin mä huomasin, että, tai tunnistin sen trauman isoisässäni, tunnistin sen sit myöhemmin isoäidissäni, äidissäni. Ja sitten jossain vaiheessa mä tajusin, että ei, että kyllä mäkin sitä koen. Ja se trauma on niin kuin pelko, joka on semmoinen ihan niin kuin näkymätön, sanottamaton, sellainen jonkin ihan sisälle juurtunut pelko, joka jotenkin vaan jarruttaa ja niin kuin saa
ajattelemaan koko ajan, että kannattaako puhua, kannattaako niinku tästä niinku pitää ääntä ja mitä sitten tapahtuu, jos niinku joku väärä ihminen sen jotenkin kuulee. Ja mä tosiaan huomasin sitten, että siitä pelosta jotenkin pystyy irrottautumaan kirjoittamalla ja etsimällä sitä totuutta. Ja kun kirjoittaa sen totuuden jotenkin auki, niin ainakin joka kerta semmoinen pieni pala siitä pelosta häviää. Ja niin toivon jotenkin todella vahvasti, että ehkä tähän se nyt pysähtyy ja sitten mun lasten ei enää tarvitse sitä pelkoa kokea. Ja se totuus. Totuus tosiaan, joka on ollut ehkä se liikelle paneva voima tässä kaikessa, on juuri se, mitä Juri etsi koko elämänsä aikana ja jota hän oikeastaan myös pelkäsi, koska sen jälkeen, kun hänen vanhempansa pidätettiin, niin hänelle joka suunnasta hänelle yritettiin toitottaa, että se on ollut niin kuin heidän vikansa. Että he on syyllisiä, niin ei siinä mitään, että heidät on sen takia pidätetty ja sitten he on kadonnut jonnekin. Ja sitten hän on, vaikka hänelle se oma sisko, joka oli vanhempi, yrittänyt koko ajan sanoa, että älä usko siihen missään tapauksessa, mutta silti semmoinen pieni pelko ja epäilys on ollut hänellä läsnä ja hän todella paljon sitä sitten myöhemmin katui ja häpesi myös, että se häpeäkin oli hänellä tosi valtava, että hän on ikinä pystynyt, vaikka nyt kun ajattelee, niin sellainen nuori poika, niin totta kai hänellä oli kaiken näköisiä tunteita, mutta hän häpesi sitä tosi paljon, että hän saattoi ikinä koskaan niin kuin epäillä vanhempiensa syyttömyyttä. Mutta hän tosiaan etsi sitä totuutta, kaiken voimin meni esimerkiksi värväytyy kommunistisen puolueen jäseneksikin sitä varten, että se jollain tavalla sitten ehkä helpommin löytyisi se totuus. Memorial-järjestö, joka tänä päivänä on Venäjällä ulkomaisen agentin asemassa, eli sellainen järjestö, johon ainakaan viranomaiset eivät luota ja jota epäilevät kaiken maailman asioista, niin se on etsinyt totuutta, kaivannut sitä ihan kirjaimellisesti maan alta esille ja tosiaan sitten julkaissut näitä kamalan paksuja. Näitä on tullut varmasti tänä päivänä jo yli, en tiedä, 20 kirjoja, missä on vain pelkästään ihmisten niin kuin listoja teloitetuista ihmisistä, syyttömästi teloitetuista. Ja näitä kirjoja sitten isoisäni sai suoraan Memorial-järjestöltä. Aina kun tuli sellainen kirja ulos, missä oli hänen perheensä jäseniä, niin hänelle lähetettiin yksi kappale. Ja tämä on esimerkiksi sellainen kappale, missä hän on itse omalla käsialallaan kirjoittanut tänne papa, mama, eli niiltä sivuilta Zina, täti ja niin edelleen. Ja sitten täällä on nimi, täällä lukee milloin on syntynyt ja missä on asunut ja mitä on tehnyt työkseen. Ja yleensä tässä lukee, että ei ole ollut kommunistisen puolueen jäsen. Ja sitten, että milloin on pidätetty ja minkälaisen syytteen on saanut. Ja sitten, että myöhemmin esimerkiksi tässä isän kohdalla, niin milloin on teloitettu. Eli tämmöiset niin kuin todella jotenkin vavisuttavat ja niin kuin ajatuksia herättäviä tällaiset niin kuin opukset, joita Memorial on tosiaan sitten julkaissut ja sen jälkeen, kun sen totuuden oli ensin löytänyt. Ja myös jotenkin tuntuu, että tosi moni niin kuin kokonainen kansakunta etsii sitä totuutta, mutta jostain syystä se totuus on kiven alla, jotenkin virallisesti sellaisen nätin päiväpeitteen alle peitelty ja syvälle kuopattu. Ja jotenkin ajattelen niin, että jos sitä ei sieltä esille kaiveta ja tuoda näkyville, niin kaikine niine kaameuksineen
niin jotenkin on ihan hirveä pelko siitä, että voiko sitten kaikki alkaa uudestaan, jos ei sitä ikinä sanota niin kuin ääneen, että tämä on ollut todella väärin. Ja oma isoisäni aina toivoi sitä, että jonakin päivänä niin joku kantaisi vastuun ja sanoisi hänellekin, että joo, näin on tapahtunut, tämä on ollut todella väärin. Ja että jotenkin virallisesti sen sanoisin, mutta ikinä sitä ei kuulu. Viimeinen asia, joka puhututtaa ja mietityttää edelleen, on kysymys miksi tämä kaikki on tapahtunut ja miksi edelleen tapahtuu sitä, mitä nykyään tapahtuu ja mitä männyt näkevät nyt. Ja hyvä kysymys, mutta jotenkin tuntuu, että siihen ei vaan mistään suunnasta oikein tule sitä vastausta. Ja yli 80 vuotta on kuitenkin näistäkin tapahtumista jo kulunut, niin mitä, mietin sitä, että mitä tässä niin kuin pelätään. Mikä on se kauhea uhka, mitä yritetään jotenkin peitellä. Ja jotenkin itse koen, kun niin kuin käy Venäjällä ja tutkii medioita, Venäjän medioita, että semmoinen samanlainen pelon ilmapiiri on palannut sinne. Se samanlainen pelon ilmapiiri, missä esimerkiksi mun isovanhemmat ja mun vanhempatkin joutuivat elämään neuvostoaikana, kun ihmisiä ei ole opetettu ajattelemaan itsenäisesti ja muodostamaan omia mielipiteitä ja uskomaan itseensä niin kuin itsenäisinä niin kuin yksityisinä henkilöinä, niin ehkä tämä sitten on se, mitä sitten tapahtuu. Että niin kuin jotenkin yritetään sellaista niin kuin massa mielipidettä muodostaa ihmisten puolesta ja sitten heillä ei ole ikään kuin mitään, tai he ehkä kokevat niin alitajuisesti, että heillä ei ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin uskoa siihen mielipiteeseen, mitä heille sitten yritetään jostain ulkopuolelta muodostaa. Mutta missään nimessä en kuitenkaan sano, että kaikki näin ajattelisivat tai kaikki toimisivat tämmöisenä niin kuin massana, vaan jotenkin uskon siihen nuoreen sukupolveen. Nyt kun olen seurannut noita ajankohtaisia tapahtumia Venäjällä, niin se sukupolvi, joka ei enää katso valtion kanavia tai ei edes katso televisiota ollenkaan, vaan on verkostoitunut netissä, missä sitten taas uskaltaa puhua ja olla ja pitää meteliä ja puhua siitä totuudesta, niin jotenkin musta tuntuu, että se toivo on niin kuin siellä. Ja vaikka joillekin käy tosi pahasti, niin kuin muutama viikko sitten toimittaja Irina Slavina poltti itsensä Nizhny Novgorodissa valtion virastotalon portailla, koska hänelle ei vaan annettu sitä sananvapautta ja ei annettu lupaa tehdä sitä, mitä hän niin kuin tekee, eli kertoo ihmisille, miten asiat on, niin hän joutui tekemään tämmöisen ihan karmean itsemurhan siellä sitten, syyttäen sitten virallisesti Venäjän valtiota tai muita tällaisia pidätettyjä toimittajia ja muitakin ihmisiä, jotka ovat vaan ilmaisseet oman mielipidensä, niin siitäkin, näistäkin asioista ja tapahtumista niin kuin huolimatta tuntuu, että on todella vahva sellainen, niin kuin juuri internetissä tapahtuva semmoinen totuuden etsintä ja totuuden auki puhuminen, mikä on todella jotenkin mun mielestä kauhean vallottavaa, ja sekin, että se on niin kuin myöskin, tämä on mun mielestä ollut se voima siellä netissä, joka on sitten ajanut ihmiset esimerkiksi Habarovskissa niin kuin kaduille kertomaan, niin kuin ihan siis satoja tuhansia ihmisiä on mennyt kaduille niin kuin vastustamaan sitä valtion niin kuin voimaa ja kertomaan, että olemme eri mieltä. Mutta hekin, nämäkin ihmiset siellä internetissä kysyvät koko ajan, joka päivä, miksi, mutta kukaan ei vastaa. Joo,
tähän mä ehkä päätän, että toivon, että teillä on jotain kysymyksiä, mutta kiitos. Kiitos. Kuinka laajasti nuo memoriakirjat on saatavissa? Vai onko ne vain tietyille ihmisille? Ei, kyllä nämä on ihan ollut, ainakin on ollut ihan myynnissäkin ja on varmasti löytyy myös kirjastoissa, ei tuskin tota noin niin, Suomesta, mutta tota, tässä esimerkiksi lukee, että tota noin, kustantaja on Venäjän kansallinen kirjasto. Eli, mutta tämäkin kirja on ilmestynyt vuonna 2007, ennen kuin Memorial on saanut sen tota noin, ulkomaisen agentin leiman. Et mä en nyt tiedä, mitä näille kirjoille nykyään sitten on, tai tuskin niitä ainakaan yhtä laajasti. Joo, kyllä. Ei ainakaan mun tietääkseni. Joitakinhan noita on tuolla kansalliskirjaston Slavika-kokoelmassa. Niin just, joo. Ja jos suomenkielisiä haluaa tätä, niin Reila Lahtiarkutin on tää Olimme Joukko vieras vaan sellainen. Se on suomalaisista suomalaiskuulista. Niin just, joo. Joo. Sanot uudestaan, mä kuulin, se on selvä. Reila Lahtiarkutin. Olimme Joukko vieras vaan. Siirtolaisuusinstituutti on sen kustantanut ja taitaa löytyä netistä kyllä paljon eräsivuilta. Niin, kysymys on tietysti siitä, että Venäjä tai Neuvostoliitto, mikä järjestelmä siellä tahansa on ollut, niin sehän ei ole koskaan muodostunut oikeusvaltiota. Ja tässä 15 vuotta sitten, kun sieltä siellä oli Suomen suurlähettiläänä René Nyberg, joka sitten piti aika rohkeen läksiäispuheen lähteessään sitten Saksaan Berliiniin Suomen suurlähettilääksi. Hän juuri totesi, että kehitystä ei voi tapahtua ennen kuin Venäjä muuttuu oikeusvaltioksi. Mutta tuli tässä 15 vuotta sitten mieleen, kun 1215 kesäkuussa siis 800 vuotta sitten Lontoon ulkopuolella Ralin niityllä kohtasi kaksi aika suurta seuruetta. Toisen johdossa oli Englannin kuningas Juhana Maaton nimeltään. Ja toinen oli englantilainen aatelisto. Ja siellä aatelisto painosti kuninkaan allekirjoittamaan asiakirja, joka kulkee nimellä Magna Carta, eli suuri asiakirja. Ja siinä siis 800 vuotta sitten ensimmäisen kerran Englannin kuningas luopuu osasta valtaa. Siis hän luovuttaa valtaa pois. Hän ei ole enää yksivaltias. Venäjällä ei sitä tapahtunut tänä päivänä, että Vladimir Putin, hän on ehdottomasti maapallon vaikutusvaltaisin elävä ihminen. Siis hänellä on, jos ajatellaan niin kuin valtiojärjestelmää, lainsäädäntövalta, toimeenpanovalta ja tuomiovalta, niin mitä tahansa hän ehdottaa säädettäväksi, niin sen duuma säätää, mitä tahansa hän toimeenpanee, se pannaan toimeen, ja minkä tahansa ja ketä tahansa hän haluaa tuomita, se tuomitaan joko kuolemaan, myrkyttämällä tai vankeuteen. Tämä on se todellisuus, mikä Venäjällä valitsee. Ihan varmasti joo, mutta siis virallisesti hän ei. Virallisesti näin ei ole. Tämä on niinku just se ongelma siihen, että kun vaikka Venäjä ei olekaan niinku oikeusvaltio, niin virallisesti se on sitä. Niin. Ja se on kaikki. Niin, ja tosiaan, että niin pitkään varmaan kun ihmiset eivät sitä näe, että se ei ole näin, niin mitään ei varmastikaan tapahdu. Tuli jännä toimintaa sanoa tuosta internetistä ja miten siellä niin kuin eletään ihan toista elämää. Mä oon parin päivän takunut semmoinen suorastaan tietyllä tavalla pysäyttävä kokemus se, kun mä oon Viipurissa paljon. Ja siellä joku näistä Viipurin venäläisistä oli järjestänyt porukan, jotka kiersivät Viipurissa ja Viipurin ympäristössä kaikilla sankarihaudoilla. Ja sytyttivät sinne
kynttilät. Ja he kävivät siis suomalaisten sankarihaudat, he kävivät venäläiset sankarihaudat. He saivat tämmöisen liikkeen aikaiseksi. Mm. Niin, siis tämä on sellainen pilkahdus, mikä nousi. Joo, kyllä. Ja tätä internetin voimaa on nyt ollut todella mielenkiintoista aina sunnuntaisin seurata, kun mun puoliso on Valko-Venäjältä ja siellä kun näitä mielenosoituksia nyt sunnuntaisin järjestetään ihan täysin just tämän internetin voimin, että ihmiset siellä järjestäytyy ja päättää minne mennään ja myöskin siis YouTube-kanavat sitten taas, semmoiset uutiskanavat välittää koteihin sitä oikeaa kuvaa, miltä siellä niin kuin kaduilla näyttää ja mitä ihmiset ajattelevat. Ja sitten jos kääntää jonnekin Valko-Venäjän valtion kanavalle, niin sieltähän tulee parhaassa tapauksessa valettia tai jotain muuta. Joku vanha neuvostoelokuva näytetään, että siellä ei todellakaan puhuta näistä asioista mitään. Onko siellä internetin valvonnassa tai pöytääkö semmoista mitään? Siellä on valvonnassa kyllä, mutta siellä on myöskin, ihmiset on osannut aika hyvin sitä kiertää, että on olemassa tämmöisiä Telegram-kanavia, joita valtio ei pysty millään niin kuin valvomaan, niin sitten se kaikki on mennyt sinne sitten ne järjestäytyminen. Niin täällähän mä oon pikkuken Facebookissa semmoista, että joutuu kuukausena pannaan, jos joku sana siellä laittaa väärin. Joo. Hiukan häiritsee tämä sananvapautta. Joo, joo. Mutta tosiaan siellä ne Telegram-kanavat on jotenkin todella, Venäjällä ja Valko-Venäjällä on tosi semmoisia niin kuin nyt, että missä kaikki tapahtuu. Pientä toivoa on. Pientä toivoa on, joo, kyllä. Ainakin siihen jotenkin haluaa uskoa. Miten tämä markkinatalous on vaikuttanut? Kaupassa enemmän tavaraa, niin kuin Venäjältä. Kuin? Kuin neuvostoajalla. Onhan siellä, joo, kyllä kyllä. Ja Venäjällä, mä vedän matkoja yksi tänä kesänä ja toistakymmentä matkaa tekemättä. Mä vedän niin kuin joka kesä vähintään 10 matkaa tuonne Venäjän puolelle. Niin mä niin kuin varmuudeksi sitten sanon ennen kuin ylitämme Vaalimaalla tai muualla rajaa, että tuosta älkää nyt, jos te olette käyneet neuvostoliitossa, niin älkää, että täällä on kaikkea, siis jopa enemmän kuin Suomessa ja mistä tahansa röttelemästä kyläkaupastakin saa oikeastaan melkein mitä vaan, että ja tavaraa, että siitähän ei ole kysymys ollenkaan, ei tarvitse ottaa vessapaperia enää mukaan ja muuta niin kuin neuvostoaikana, että se on se. Siis sitä moni erehtyy, joka on neuvostoaikana käynyt, että kaikista oli pulaa. Ei siitä. Mutta ei se tuo niinku demokratiaa ja vapautta. Ei. Miten tätä haluaa ajaa esimerkiksi Viipurin ja Pietarin kautta Keski-Eurooppaan, niin onko mahdollista? Siis Pietarin kautta? Niin, omalla autolla. Kun sieltä tuleekin tänne. Suomesta vaikka Viroon. Täältä. Niin täältä. Täältä voi vaan ajaa Pietarin kautta. Niin sä tarkoitit sitä? Joo, kyllä. Viroa voi autollakin ajaa tietysti Venäjän kautta. Ei tarvitse mennä. Vai, tulee vaan mutka. Joo. Ei tarvitse lautalla mennä. Joo. Tai just sen Valko-Venäjänkin kautta pääsee sitten, jos haluaa oikein kunnolla vetää sellaisen. Joo. Olet lauttamassa, kun se nyt keinuttaa. Niin. Niin. Miten muuten se mun isoisäsi pääsi muuttamaan Suomeen silloin? Joo, hän pääsi sillä tavalla, että mun isoäidin isä on ollut näitä suomalaisia. Hän on ollut siis Jyväskylän maalaiskunnasta kotoisin ja hän sitten tosiaan oli tuolla Neuvostokarjalassa rakentamassa sosialismia aikoinaan. Ja tosiaan silloin, kun Mauno Koivisto antoi paluumuuttajille luvan tulla takaisin Suomeen, niin sitä kautta sitten isoäidillä, kun oli suomalainen isä, niin mun perhe sitten pääsi muuttumaan. Miten niille kävi sitten niille ihmisille, jotka palautettiin Venäjälle sodan jälkeen, inkeriläisille? Nyt mä en tiedä, siis mun iso isälle kävi huonosti. Hänet pakotettiin jatkosodan aikana taistelemaan niin kuin neuvostojoukkojen joukoissa. Ja sitten hän
katosi ihan ensimmäisinä päivinä. Ja tota noin, niin todennäköisesti häntä, tai siis näin mun isoäidille on sitten kerrottu, että todennäköisesti häntä neuvostojoukot kuitenkin pitivät aika tämmöisenä niin kuin epäluotettavana sotilaana, koska omia vastaan kun joutui taistelemaan, niin ehkä ampuivat sitten siinä. Nämä kuljetettiin, siis rauhansopimus ei sisältänyt mitään ihan selkeitä määräystä siitä, että Suomeen sodan aikana siirrytyt inkeriläiset pitäisi palauttaa. Koska ne olivat vapaaehtoisesti tulleet, että jokainen joutui Virossa, Viron kautta tuli allekirjoittamaan paperin, että palaan, tulen muuta Suomeen vapaaehtoisesti omasta tahdostani. Mm. Ja vanhemmat kirjoitti lastensa puolesta ja ne tuotiin Suomeen. Siis tästä siis pakkosiirtoja, ne voitti, jos olisi ollut pakkosiirto, niin olisi ollut palautta. Mutta näitä liitotuneiden valvontakomissio, eli se Neuvostoliiton valvontakomissio, kierteli ympäri maata, missä oli inkeriläisiä sijoitettuna, järjesti kokouksia, ilmoitti, että pääsette kotiseudulle, kotiin, pääsette Pietarin ympäristöön. Ja otatte kaikki omaisuuden mukaan, monellahan oli karjaakin täällä ja sun muuta kaikkea. Ja heidät sitten pakattiin vaunuihin ja siinä vaiheessa, kun palautettiin, niin suomalaisia pikkusen alkoi epäilyttää se, että kun vaadittiin kahden viikon vuonna mukaan. Mm. Piti varustaa kahden viikon, että ei tässä kahta viikkoa saa kyllä Pietariin kulma, vaikka kuinka hitaasti menisi. Ja näinhän sitten oli, että junat kolkutteli ohi Leningradin asemien ja jatkuvat matkaa sitten aika kauas eri puolille. Suuren neuvostoliiton itäosia, Kazakstania ja muuta, johon heidät sitten ihan sinne heitettiin vaan. Mä oon tavannut Virossa paljon näitä inkeriläisiä, jotka sinne oli heitetty ihan lavalle arvolle, voi sanoa suoraan. Osa pääsi sitten myöhemmin palaamaan. Periaatteessa ei päässyt niin kuin tähän Pietarin tai Leningradin läheisyyteen. Sen takia moni sitten pyrki tuonne Viroon, kun se oli vähän tutumpi kuitenkin. Myöskin sodan jälkeen sitten pyrkivät Neuvosto-Karjalaan, koska se oli tutumpaa sitten. Ja Kufrianov, joka oli Neuvosto-Karjalan johtajana silloin, suositti sitä, että ne on kovia työntekijöitä niitä. Ja muuten tästä Viroon muuttia, niitä mä tapasin siellä paljon. Tallinnan suomalaisen seurakunnan jäsenet kaikki melkein oli inkeriläisiä. Kauanko sulla meni tämän kirjan kirjoittamiseen? Käsikirjoituksen kirjoittamiseen meni pari vuotta. Sitten mä tosiaan sen lähetin eri kustantamoille ja Ateena siihen tarttui aika nopeasti. Niin sitä sitten vielä vuoden verran muokattiin sitten kustannustoimittajan kanssa. 3 vuotta. Joo. Onko sulla jatkoa tarinalle tulossa? No sanotaanko näin, että ihan suoranaisesti jatkoa ei, mutta ehkä mua nyt kiinnostaa tutkia maahanmuuttajuutta enemmän, että siinä mielessä aihetta liippaa kyllä. Joo. Jos katsotaan äänestä minkä elokuvan. Mitä? Olisiko tuossa äänestä elokuvan? No, miksi ei? Kyllä. Miksi ei? Joo. Ja siitä ainakin näkisi niin maisemia eri puolta. Että niin, nimenomaan. Naapuria. Joo, kyllä. Joo. Mut kiitos tosi paljon, että tulitte kuuntelemaan. Että kiitos. Ehdottomasti tämän syksyn mielenkiintoisen. Kiitos. Kiitos, mukava kuulla. Paljon kuulla, mutta kyllä ehdottomasti. Vaikkei tarina sinällään, niin olet hyvä kirjoittamaan. Kiva lukia. Kiitos. Joo. Kyllä. Mä oon saanut tuolta sisareltani niin syntymäpäivälahjaksi näin kirjoittaa, että voitte kirjoittaa tähän vaikka niin kuin Totta kai. Kyllä. En ole vielä, olen vasta 50 sivua lukenut. Noniin. Joo.
kovin pitkälle päässyt. Saanko vilkaista vähän sitä kirjaa? Totta kai, joo. Olisiko tämä sivuus? Mitäs sulla? Kenelle kirja? Kirjolle. Mitä kuuluu? Niin, mutta on joo, huomasin, joo, joo. Vähän huono aika, tämä korona-aika. No joo, vähän se on, joo, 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 kyllä, joo. Joo. Joo, tästä oli ollut televisiossa, mä en vaimoni nähnyt niin vaan. Joo. Joo. Se on hyvä, että ah, joo, täytyy hankkia asioita, joo. Mä voin yrittää tuohon muistiinpanoihin täällä laittaa. Toinen. No niin. Joo. Juuri sillä. Joo. No on tässä kyllä mennyt. Ei tässäkään. Voi. Mä yritän, jos mä saan sen, joo, niin kokeilen tähän. Joo. Näyttää. Joo. Tässä saattaa olla. Onko sulla nyt eikä. Se voi olla. Voisiko jollain kynää lainata? Eikö tähkään kirjoittanut? Ei tämä ainakaan meidän saa. Mulla on tietysti vähän meikä, kun tulla nyt se suosittu. Tässä on mä Marille sanoin sitä, että tämä on just se vaihe, joka kirjan kohdalla, kun ajattelin, että tuomaan käypä, että näin minä kehistään kirjaa. Kiitos. Tulee tunne, että minä olen kyltti. Kiitos paljon. Helsingistä voi viittää. Minä taivon, mutta kyllä sitten, että minä tiedän, että se menee kyllä ohi ja minulla on niin hyvällä tolalla jo sillä tavalla. Ainoa, mikä painaa. Tässä oli kyllä Vantaalla. Okei. Kiitos. Pitäisi kuitenkin päästä katsomaan. Täytyy yrittää sitten sieltä, että kuinka paljon saisi niin kuin digitaalisesti sieltä materiaalia. Sekä ne poliisin materiaalilla vähän, jos voi olla vähän semmoinen, että niin ehkä lähdetään. Kiitoksia. Tosi paljon. Samoin. Mielenkiintoinen. Mä tänään vasta aloitin kirjaa. Okei.